Siis tää on miesten versio OnlyFans. Mä julkaisin pari videoa YouTubeen mun arjesta ja siitä mitä mä oon tehnyt e-comilla yli $2 miljoonaa kuukaudessa. Niiden muutaman videon jälkeen mun DM on täyttynyt viesteistä, missä kysytään apua erilaisiin ongelmiin. Ja mä oon totta kai auttanut monia ihmisiä, ketkä on tullut kysyä mut apua, mutta mullakaan ei valitettavasti riitä aika vastaamaan ihan jokaiseen viestiin tai käymään koko ajan läpi, mitä joku kaipaa. Sen takia mä lähdin muutaman muun suomalaisen kanssa rakentaa tämmöstä yhteisöä, jossa muut saman alan ihmiset pystyy auttamaan niissä ongelmissa. Eli meillä on vaikka X-henkilö, ketä tietää markkinoinnista, meillä on Z-henkilö, ketä tietää CROsta, he yhdistää voimat ja ne molemmat tekee enemmän rahaa. Tosi simppeli. Lisäksi me alettiin rakentaa moduuleja, josta voi ottaa suoraan oppia näistä jutuista. Moduulit kattaa ihan nollasta sinne tosi high-end juttuihin. Nyt mä näytän teille esimerkin nopeasti. Ok, eli tästä näet ihan raakana. Ihan alusta asti näitä juttuja. Sitten vähän tänne oikeasti enemmän high-end juttuihin. Tää nyt ei oo ihan 100% vielä valmis. Mut mä näytän teille nopeasti esimerkiksi yhden moduulin, kuinka paljon siellä on settiä. Meillä on niinku esim yhdestä jutusta CROsta, meillä on 18 kappaleet, jossa on aina sisällä noin 10 kappaleet sisällä. Nämä kaikki läpi, niin täällä on ehkä noin joku 100 tuntia sisältöä niinku yhteensä täällä Classroomissa. Toi yhteisö on valitettavasti lukittu ja me ei periaatteessa voida ottaa sinne ylimääräisiä jäseniä, mutta mä tein nyt sille poikkeuksen. Jos sä haluaisit tonne, niin laita mun tiliseurantaa, jätä kommenttia tuohon alle. Mä jaan muutamalle pääsy tuohon community, jolla sä avaat varmasti pääsyn ihan uusiin lukemiin. Jos sä oot aloittelija, ainakin pääst alkuun ilman, että tuhlaat ylimääräistä rahaa tai turhaa 10 tunteja johonkin millä ei ole mitään merkitystä.